Vittu, tästä tulee hyvä. Kaikki luulee, että burgerin tekeminen on tosi helppoa, mutta oikeastaan se, että sä teet siitä sellaisen hyvän kokonaisuuden, missä kaikki raaka-aineet sopii toisiinsa, niin se on aika haastavaa. Me tunnetaan siitä, että me tehdään kaikkea todella autoja, tiedätkö mitä? Tänä vuonna ei tehdä poikkeusta. I'm pretty sure, or I'm confident, that this burger is going to get lots of attention. Jos burgeri voi olla makujen sinfonia, sellaisen löydät meiltä. Tämä burgeri on todella kaukana perinteisistä burgereista, mutta sitten kun te maistatte, niin te ymmärrätte, että mikä tässä on tämä idea. Tänä vuonna ei olla keskitytty pelkästään yksittäisiin raaka-aineisiin, Vaan nimenomaan kokonaisuuteen. Meidän filosofia kuuluu tietysti laadukkaat raaka-aineet sekä uusien trendien löytäminen sekä niiden klassikoiden versiointi täydellisiksi burgereiksi. Tää on Burgers and Wine. We took a risk, we broke the rules, and we can't wait for you to taste it. You can get the best burgers from us. Tämä burgeri voi vaikuttaa vähän oudolta, mutta sitten kun sä maistat tätä, niin tää on täydellinen. Tää on makumatka periaatteessa mummon lihapulla-annokseen ja nuoruuteen. Me voitettiin viime vuonna ja katsotaan, mitä tänä vuonna käy. Tervetuloa kokemaan Burger Masteria. This is Hamtown Burgers. Tervetuloa Oljenkorteen. Nähdään Mullikassa.